Sentään tuossa toi välikatto tuntuisi olevan semmonen aika lailla kestävä. Tuossa onneksi sentään sillä, että tää ei ole tää välikatto, ei ainakaan vaikuta semmoselta kovin höttöseltä. Toimissa on sahanpuuta laitettu tuohon päälle eristeeksi. Tuossa on tota hirsiseinää. Ja suotaan tuossa minun allani sitten, niin on toi entinen saunahuone. Siis se, missä on saunottu joskus. En tiedä ketkä on saunonut, mutta kumminkin. Sitten tässä katsoin samalla, että tässä on varmaan parisen kerrossa niin tätä ihmeen helvetin tervapahvia. Joo, sitä on siinä parisen kerrossa. Kyllähän se tervapahvi sitten lähtee sillä vähitellen tommosina levyinä, niin kuin äskenkin lähti toi yksi. Kauheasti sitä on vaan tommosilla pienikokoisilla nauloilla niin hakattu noihin lautoihin kiinni. Sentään noin muurahaiset on noita kattolautoja niin kuin totakin tossa, niin pistää tommoseen höttöseen kuntoon, että eikä noikaan laukat nyt mitään, se olisi jo kovin hyvä kuntosia enää ole. Siinä nyt vähän semmossa no, täytyy vain jatkaa tätä hommaa. Rikoas se niin, että älä kehoteta olen katsomatta alaspäin, kun on korkeissa paikoissa, niin perustuiskohan se siihen, että jos niin kuin vilkaisee alaspäin, niin siinä tulee niin kuin semmoinen huimausreaktio. Ei alkaa niin kuin päässä huimaamaan. Eli se on niin kuin se joku, ilmeisesti oletan näin. Semmoinen joku ihan semmoinen luonnollinen reaktio, kun äkillisesti vilkaisee alaspäin. Mä vähän luulisin sillai. Puhutaanhan korkean paikan kammostakin. Mutta joo, parempi kuin vain jatkaa tätä